Pekkinen. Haloo? Halo? Onko kebab-lihaa? Mitä? Onko kebab-lihaa? Nyt taitaa olla vähän väärä numero. Ei ole. Onko teillä kebab-lihaa? Tai kinkkuu? Hei oikeesti. Ei vastaa nyt. Kuka siellä on? Täällä on kuule. En kerro. Täällä on taikamies. Niin, onko sulla nyt sitä kebab-lihaa tai kinkkuu? Jos joku kysytään, että mulla on kebablihaa tai kinkkua. Vastaa nyt. Saatana munapää. Halo? Haloo? Kuka siellä nyt on? Taikamies. Just. Niin. Niin, että onko sulla nyt sitä kebab-lihaa tai kinkkua? Mistä vitu kebablihasta tai kinkusta sinä nyt puhut? No en ainakaan mistään vitusta, mutta ihan vaan kebab-lihasta ja kinkusta. Tää nyt on varmaan kyllä pikkasen väärä numero nyt oikein. Ei ole. Joo, selvä juttu. Kiitos, hei hei. Hei hei homo.